Murteen käyttö puhekielessä on noussut aiempaa arvostetummaksi. Alan tutkijan mukaan murteiden avulla ihmiset voivat säilyttää edes ripauksen paikallisuutta muuten niin globaalissa maailmassa. Yksi esimerkki murre-ilmentymästä on haapaveteläinen rap-ryhmä, jonka musiikkivideoita on katsottu internetissä jo yli 10 miljoonaa kertaa. Me ollaan sketsi- ja räppiryhmä Justimus Films Haapaveeltä. Ja me räpätään murteella. Kolmen haapaveteläisen Samin, Juhon ja Joosen musiikkivideoiden tehtailu osui kultasuoneen. Poikien tekemät murreräpit ovat valloittaneet nettiyleisön, sillä videoita on klikattu YouTubesta yli 10 miljoonaa kertaa. Kuuluu vaan kun ihmiset sanoo, että voi kun se on ihana, kun se räppää semmoisella murteella. Suomen kielen tutkijan mukaan kyse on laajemmasta ilmiöstä. Murteita sillä tavalla pidetään myös arvokkaina nykyaikana, että kun maailma on globalisoitumassa, niin jotain paikallistakin saa jäädä. Muuttoliikkeen myötä Suomen murteet ovat sekoittuneet, mutta jokaisella murteella on oma imagonsa. Ihmisillä on aika paljon tämmöisiä stereotyyppisiä käsityksiä murteista ja ne sekoittuvat siihen, minkälaisia käsityksiä heillä on myös näistä murteiden puhujista. Asennemuutosta on tutkijan mukaan tapahtunut huomattavasti. 10 vuotta sitten murteiden käyttö virallisissa tilaisuuksissa tai työpaikoilla oli vieraampaa. Koulussa saatettiin antaa ohjeita, että älä puhu murteella, että kun pidät esitelmää, niin älä sitten puhu murteella. Murteet ovat uineet myös sähköiseen mediaan. On ymmärretty se, että puhekieli saa olla erilaista kuin kirjoitettu kieli, että ei meidän tarvitse puhua missään tilaisuudessa oikeastaan sitä kirjoitettua suomea, kirjasuomea. Haapaveen näkökulmasta katsottuna murteita kuuluu televisiosta vielä vähän, mutta Justimus Filmsin tuotannossa murteet on ja pyssyy. Nettivideoista murrelyyrikot aikovat vielä ponnistaa muuallekin globaaliin Suomeen. Ei vielä ole ruvettu tekemään keikkoja, mutta kyllä me niitäkin varmaan aletaan tässä joskus tekemään.